Moi kaikille ajatuksia asumisesta Suomessa. Nyt on tammikuu ja keskitalvi ja ulkona on kulma -3 pakasta. Talvikuukausi jatkuu ainakin 3 kuukautta vielä. Sitten tulee kevas, josta minä tykkään. Ilma talla Suomessa on yleensä kulma kesä on, kun talvi Thaimaassa. Ja talvilla on lämpötila 0-25 pakka-asteen välillä. Talo on hieno, kun voi kerätä mestasta kesäisin. Erilaisia sieni, mustikoita, puolukoita ja messamansikoita. Minulla on iso luomu mansika tilaa myös ja myymme niitä eli marketteihin ja hotelleihin ja tietysti yksityisille kallistaminen on täällä myös hieno mahdollisuus. Luolaitoi on intohimooni sekä pelinteisin suomalaisen luon ja tietysti tai luon ja tukka sekoita itämaisia ja eloopalaisia reseptejä. Toimistossa ja virastossa on otava tarkana ja pitää tietää itse asioista paljon etukäteen, että pärjää on kaikki tietää, että Suomi on yksi maailma kalliimmista maista asu, mutta Suomi pitää kyllä hyvin huolta kaikista täällä asuvista, vanhuksista, lapsista ja ihan kaikesta. Itse olen asunut myös uuden ammattiin. Kävin ammattilisusta koulu 2,5 vuotta. Ja valmistus suutalo kokisi. Nyt olen asunut Suomessa noin 10-11 vuotta, kun noin lokkia, kun on lokkia ja akkelia. Täällä Suomessa voi saavuta ihan mitä vaan, mitä on ihanamaa. Tonika nanao ik song deun ka si pen ludu bai mai phi na hon ka kamlang si ma kwam pen yu yu ni ka di kha kho ta wa kha khong si sung kwam khayan ot thon ka rian lu lap sing mai mai khaw ma an dai thi man bo mi prayot to cha khong ka bo tong lap au ma tham ma het อีหยังที่ว่ามันดีหรือว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาจะเลื่อนลุงเรื่องต่อไปเฮากะเฮ็ดเฮาบ่ต้องไปใส่ใจกับเรื่องหลายๆเรื่องที่ว่ามันเฮ็ดให้เจ้าของแบบหนักใจกันที่ว่าเฮามาอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเฮาสิเฮ็ดตรงใดอยู่จังใดให้เฮาเจริญรุ่งเรืองอันนี้ก็คือเฮาต้องเฮ็ดเราให้ฟังซ้ํานี้ล่ะค่ะคลิปหน้าติดตามมิสซิสอีสานแอนด์มิสเตอร์ฟินแลนด์โนนี่เฮ้ปะ